projektia. Nyt tapahtuu kovaa hitsausta. Rätti kohta palaa, mutta nyt hitsataan. Koska piti saada noi jalkatapit istumaan tohon. Kun siinä on se vino. Täällä on niinku tälleen pystyssä. Ja sitten itse jalkatapit on silleen vinoja. Tolleen, niin kuin näette. Niin, piti hitsailla ne tolleen toisinkin. Oho, rätti vähän palaa. Joo, savu. Jes, kamo. Mankis tulee hieno manki, kyllä. Joo, elikkäs tuli vähän tilattua osa mankiin. Löytyy tommonen TikTok-tarra. Tosta voitte katsoa muuramen alaviiva raipeen. Sitten tuli tilattua pultin päällisiä. Sitten tommosia vihreitä pultteja. Näähän nyt vittu matchaa yhtään, mutta idea on nyt kuitenkin laittaa ne. Tuli tilattua gripit, bensaletkua. Sitten tulee swingiin ja keulaan ja katsotaan, että mitä saadaan aikaiseksi. Sitten löytys ruisku, eli tällä maalaillaan aika lailla samalla värillä. Ei vielä oo tietää, että maalataanko samalla. Mutta nämä osat tästä pitäisi maalata. On etulokari, sitten on tää lampun koppa. Sitten löytys toi sivukoppa ja tankki löytys tuolta. Joo. Elikkä ne pitäisi sitten maalailla, mutta tässä on nyt eka tilaus. Mä tein niinku Jägermeister-teemaisen mankin. Elikkä siitä tulee vihreä oranssia pikkupalikkaa tulee myös. Mutta maalit on nyt suurimmassa osassa vihreitä. Sitten tohonkin tulee molemmille puolille. Joo, elikkä äsken leikkasin tuohon teepalaan tarra ja sit mä liimasin sen. Sitten mun kaveri vähän leikkasi tosta noita ja tuohon tulee sitten oranssit tuurin poltit. Ja nyt mun kaveri teippaa ylemmä. Sitten tänne swingiin tulee myös vihreät teipit. Että se on ihan hyvä. Putki on vielä paikallaan. Ei tarvinnut koneetta oikeastaan säätää ja räpeiltää, mutta niin. Sitten kun on saatu nää teipattua, niin siirretään tuohon swingiin. Ja sitten toinen tämmönen jalkatappirungo. Tää Saran leikkas rälläköi tosta jalkatappirungon piipitää ja äsken. Ja nyt on tää vaihdepoljemme puoli tehty ja sit pitää täältä vielä tää kiksin puoleinen tehdä, tosta noin pitää vähän leikata ja sit laittaa sitä tolleen vinoon, että se uppoo tohon ja no nyt ollaan sommiteltu, vielä pitäis vähän ehkä hiasta tosta, mutta se on nyt vähän tolleen vinossa, mut jousi tulee vielä siihen väliin ja sit ehkä vähän rälläköidään ja jne. Joo. Käs swingia teipataan parhaillaan, tähän väliin joku pätkä. Elikkä kaveri sai teipattua koko swingin nyt molemmilla puolilla. Sitten keulaankin on laitettu teipit. Kerkesin laittaa gripit, en kerännyt kuvata sitä, mutta otin jarrupolkimen pois. Sitten tuorella käydään pois. Laitetaan taas sille vinoa ja hitsutellaan kiinni. Ja mä olen tähän varmaan väsäämään semmoista pleksiä, että sit siihen saa kaikkia tarroja ja muuta kivaa. Ja laitoin tuossa vähän aikaa sitten uuden peilin, eli tää tuli tähän nyt. Ja sitten mulla on YCF, niin siitä mä otin etujarrukahvan. Ja sitten mulla olisi vielä kytkinkahva, mutta isoveli on mennyt vähän niin kuin hukuttamaan sen, kun se pölli multa kytkinvajari YCFstä silloin kauan aikaa sitten. Mutta kuitenkin niin sen kun löytää, niin siihen tulee sitten oranssi kahva ja
seuraava steppi on plexin teko. Kaveri sit rälläköitä irti ja hitsuttelee sen kiinni. Katuksena jos laittaa näitä. Näitä tänne. Yhden laitan malliksi. Teen silleen, että laitan vielä 3 lisää. Jos toiset puolet tulee, niin kuin 4 tämmöstä tulee vielä oranssilla. Tulee silleen puolet ja puolet. Että tulee sitten ihan hieno. Sain takarenkaan pultit laitettua. Piti tulla ulos kuvaamaan, kun sisällä on kova meteli, kun kaverit siellä pöyhää jotain. Mutta tää on nyt vähän likainen vanne, mutta laitoin vielä tälläkin puolelle tommoset pultin päälliset. Että sitten kun oranssit tulee, niin tuohon tulee oranssit ne ja tänne tulee oranssit pultin päälliset. Että tämmönen toiseen renkaaseen. Joo, elikkä sain nyt eturenkaan vanteenkin pultit laitettua. Ja samalla teemalla, eli 4 tohon ja 4 oranssia tulee sitten jälkeenpäin, kun tilaus tulee. Ja tänne tuli myös. Tää on vähän kiiltävämpi nyt, mutta pesussahan kaikki lähtee. Niin ei kun vaan seuraavaa steppiä. Varmaan nyt vois tehdä sen plexin siihen tarakkaan, mutta katsotaan. Elikkä sitten laitan kalvon tähän valoon. Joo. Pääsit YouTubeen. Joo. Enpä laitakaan kalvoa. Ladies and gentlemen.